Lapsena mä pelkäsin pimeää ihan tosi kovaa. Ja mulla oli tapana juosta viimeiset metrit kotimatkasta, koska valaistulta pihatieltä kotiovelle oli semmoinen ehkä 10-20 metrin matka pimeän halki. Ja mua pelotti, että jos ei pidä kiirettä, niin sitten joku ihmissusi tai pörkki nappaa kiinni siinä pimeällä taipaleella. Musta välillä tuntuu, että en mä pelkää oikein mitään, mutta pelkäänhän. Ja oon pelännyt usein. Esimerkiksi, että mä en riitä, tai että mä oon liikaa, että ihmiset ei pidä musta. Tämmösiä pelkoja mulla on. Että mulla ei ehkä oo sit niin semmosia, niinku, että en mä silleen pelkää pimeitä, ahtaita paikkoja, korkeita paikkoja. Mä en ihan hirveesti liiku öisin ulkona, niin en voi sanoa, että mua pelottaisi liikkua öisin yksin. Mut mä muistan sellaisen tapauksen, kun mä olin just täyttänyt 18 ja aloitin baarityöt. Ja menin aamuyöstä junalla kotiin ja se oli eka ja vika kerta, kun menin siihen aikaan, tai liikuin siihen aikaan yksin. Itse asiassa mä pelkään vähän haita, mutta Suomessa ei oikein ole haita, niin se on silleen vähän. Mä en oikein koskaan osannut pelätä liikkua öisin ulkona. Ehkä joskus pienempänä, mutta se on ollut tosi semmoista apua tuolla metsässä, on joku mörkö, mutta en mä enää nykyään. Mua on jostain syystä ihan lapsesta saakka pelottanut kulkea yksin pimeällä, mutta tossa noin 5 vuotta sitten se mun pelko vähän paheni, kun mua lähdettiin kerran seuraamaan, kun mä olin kotimatkalla. Tiedätkö, se on huvittava asia, koska ensinnäkin Suomessa mua ei pelota liikkua öisin ulkona lainkaan. Et musta tuntuu, että siellä on niin semmonen turvallinen meininki. Mut mä voisin ehkä tässä kohtaa jakaa tarinoita New Yorkista. Mä oon itse siis New Yorkista ja asunut Suomessa vaan vähän aikaa. Tämä pimeän pelko seurasi mua varhaisaikuisuuteen saakka. Silloin mä pääsin siitä vihdoin eroon. Mä olin just muuttanut uudelle paikkakunnalle opiskelemaan ja mun uusi reitti kulki bussipysäkiltä kotiin semmoisen pimeän lähiömetsän halki. Siinä oli semmoinen pieni pimeä polku. Oli kyllä pidempikin reitti olemassa, mutta siis se oli 3 kertaa pidempi. Mä esim. Tässä 2 viikkoa sitten menin tonne ihan pimeässä metässä, kävelin 2 kilometriä, menin nukkumaan sinne yksin riippumattoon ja mä en jotenkin osaa pelätä pimeät. Mä koen oloni tosi turvalliseksi. Mä jäin junasta pois mun kotiasemalla ja jossain vaiheessa mä huomasin, että yksi henkilö oli sieltä lähtenyt mun perään. Aluksi mä ajattelin, että mä vaan kuvittelen sen ja mä oon vainoharhaneena, mutta kun mä yritin mennä vähän semmoista kiertoreittiä ja mä yritin harhauttaa tätä ihmistä, niin hän edelleen oli siinä mun perässä ja jossain vaiheessa hän alkoi huutelemaan mulle jotain. Mua kähmittiin siellä junassa ja muistan, mä jäin pois mun omalla pysäkillä ja juoksin taksitolpalle ja otin taksin kotiin, koska mä en uskaltanut kävellä. En mä myöskään koskaan kokenut tilanteita, missä mä olisin kokenut oloni uhatuksi. Mä oon saanut olla tosi rauhassa ja oon kiitollinen siitä. Siinä ei sinänsä tapahtunut mitään. Mä pääsin sitten ihan turvassa kotiin, vaikka tää henkilö kyllä seurasi mua ihan sinne mun kotitalon alaovelle saakka. Se tilanne kuitenkin jätti muhun semmosen pelon ja mä edelleen, kun mä mietin sitä, niin mä muistan jotenkin tosi elävästi sen tilanteen ja sen, miltä musta tuntui. Sitten mä rupesin niinku ärsyttää se, että aina mä joudun tuhlaamaan aikaa siihen, että mä menen sitä pidempää reittiä. Ja mä päätin, että mä hankkiudun nyt tästä mun pimeän pelosta eroon. Mä menin sinne metsään. Sitten mä päätin, että mä oon täällä niin kauan aikaa, että mä enää pelota. Kun mä asuin New Yorkissa, mun ensimmäinen eka solo-kämppä oli Harlemissa. Ja siellä mua pelotti liikkua öisin ulkona yksin. Silloin joskus, kun oli pitkiä iltoja, joskus lähti ulos frendeen kanssa vaikka dinnerille tai drinksuille tai bilettämään, niin ne yöt varsinkin, kun mulla oli joku pikkumekko päällä, niin mua kyllä ahdisti se, että mä en pystynyt tulla taksille himaan. Alkuun mä olin siis ihan kauhusta kankeena, mut sit kun mä olin istunut siellä kannonnokassa joku 1,5 tuntia, niin mä olenkin ollut jo aika rento. Mun silmät tottu siihen pimeään ja niin kuin se metsän semmonen äänimaisema ei enää ollutkaan semmoista mielikuvitusta ruokkivaa kaaosta. Nyt mä en enää pelkää pimeää. Ja sitten mitä tulee mun nyrkkeilyuraa, kyllähän siellä on ollut tavallaan silleen pelkoa, että siinä voi oikeesti niin kuin sattua ja loukata. Ja sitten on kuitenkin hauska, että mä oon kuitenkin pelosta käsin mennyt nyrkkeilemaan. Että mä oon mennyt kyllä niin kuin, siis aina mun elämässäni silti sitä pelkoa kohti ja pelkoa ei lopulta on mua koskaan estänyt tekemästä mitään. Toisaalta
Nykissä sä opit siihen sun street smart, street edge -persoonaan ja tavallaan se liikkuminen, niin siitä tuli helpompaa ja helpompaa ja mulle todellakin kasvoi semmonen hyvä kunnon itseluottamus. Niin nyt kun mä sanon tosiaan, että Suomessa ei pelota liikkua öisin yksin, niin tää on varmasti se syy siihen. Mut mä en ole ihan varma, että onko pimeän pelko se, mitä tällä kysymyksellä haettiin, koska yleensä kun naisilta kysytään, että pelkäätkö liikkua öisin ulkona, niin sillä ei tarkoiteta, että pelkäät sä pimeätä, vaan sillä tarkoitetaan, että pelkäät sä itsensä paljastajia tai raiskaajia tai sarjamurhaajia. Nehän on siis asia, jota tarvii pelätä ihan yhtä paljon kuin mun lapsena tarvii pelätä niitä ihmissusia ja örkkejä. Vaikka jotkut seksuaalirikokset, joilla naisia pelotellaan, niin ei ne yleensä tapahdu pimeällä jossakin puistossa, vaan ne yleensä tapahtuu kotona tai muissa vastaavissa sisätiloissa ja se tekijä on yleensä entuudestaan tuttu. Pelottaa myöntää, että pelottaa, mut mua kyllä pelottaa kulkea ulkona aika usein. Nykyään siihen aika paljon liittyy sitä, että mä pelkään homofobiaa ja sit mä pelkään myös, että tavallaan niin kuin julkisuuden takia, että mun turvallisuus olisi jotenkin uhattuna. Mä en pelännyt oikeastaan mitään, ennen kuin mä rupesin saamaan tappouhkauksia. Tai no okei, pelkäsin siis hämähäkkejä, mutta en muuta. Kyllä mulla ihan silleen niin kuin yksinkin, kun mä liikun, niin mua saattaa välillä pelottaa sen takia, että koska mä oon niin avoimesti julkisuudessa feministi, mistä mä oon kyllä todella ylpeä, mutta sitten tavallaan, sit kun mä tiedän, että tuolla ulkona liikkuu kaikenlaista porukkaa ja on kans niin kuin, tai että kyllä mä pelkään niin kuin sellaisia antifeministejä, jotka niin kuin provosoituu niin kuin mun naamasta ihan vaan sen takia, että mä oon feministi. Mutta nykyään mun elämä on sellaista, että mä joka viikko mietin, että onko tämä viesti sellainen, että mun pitää viedä tämä poliisille? Onko tämä viesti sellainen, että mulle vaan halutaan saada paha mieli, vai onko tämä viesti sellainen, että tälle oikeasti pitäisi tehdä tälle asialle jotain? Ja oikeastaan ei nekään niin kuin se, että jossain Instassa tulee viestejä siitä, mitä mä oon tosi ruma ja läski ja tyhmä ja kaikkea, että ei mun pitäisi olla missään julkisuudessa, niin ei niilläkään viesteillä ole oikeastaan mitään väliä. Mutta sitten kun tulee tekstari, että mä tiedän, missä sä asut, tai että sut pitäisi joukko raiskata, niihin on jotenkin vaikeampi suhtautua etäältä. Kyllä mä jokaisen sellaisen tekstarin jälkeen mietin tosi pitkään, että lähdenkö mä pimeällä ulos. Onneksi mä vihaan lenkkeilyä, niin ei ole oikeastaan edes mitään pakkoa kulkea pimeällä missään mettissä. Mä voin jotenkin sanoa sen, että mulla ei tavallaan yhtä pelkoa, vaan että mulla on jotenkin pelkona siitä, että maailma on koko ajan tosi turvaton. Ja se johtuu siitä, mistä mä haluan erityisesti puhua, on se, että mulla on diagnosoitu tällä syksynä OCD, eli pakkoirähäiriö, ja sitten mulla se on vielä pakkoajatuspainotteinen pakkoirähäiriö. Ja summa summarum siinä mua pelottaa koko ajan. Mua pelottaa, että mun rakkaalle tapahtuu jotain. Mua pelottaa, että mulle tapahtuu jotain. Mua pelottaa, että kaikki kuollaan koko ajan. On se tosi perseestä. Ja se on perseestä sen takia, että sehän niiden ihmisten tarkoitus on, jotka laittaa mulle jotain vihaviestejä. Niiden tarkoitushan on se, että mä rupeen pelkään. Mä en haluaisi pelätä, silti mä pelkään. Mä en ehkä näytä mun tavallisessa arjessa kauhean pelokkaalta. Mä oon toimintakykyinen suurimman osan ajasta, mutta sitten se on ollut kiinnostavaa huomata niin kuin terapian kautta, että miten paljon mä pelkäänkin koko ajan. Mutta toisaalta mä ajattelen myös niin, että se on inhimillistä. En mä haluiskaan olla mikään robotti. En halua, että mulla on paksu nahka tai en halua, että lopetan koskaan välittämästä. Pimeä pelkohan pohjautuu ajatukselle siitä, että mä pelkään, koska mä en näe. Ja mä oon tullut sen lopputulokseen, että elämässä on ihan turha pelkää asioita, mitä sä et näe. Ja mä oon itse jalostanut tätä ajatusta myös siihen, että välillä vaikka pelottaa tulevaisuus. Miksi mä pelkäisin mun tulevaisuutta, kun mä en pysty sitä näkemään? Eikä mun tarviikaan sitä nähdä. Eikä mun tarvi tuolla pimeässä vaikka metässä nähdä kaikkea. Kaikista tärkeintä on se, että mä kehitän mun pään sisään semmosen ajatuksen, että ei siellä oo mitään. Ja vaikka oliskin, niin koska mä en pysty sitä näkemään, niin mun on turha sitä pelätä.